어, 잠깐만 큐리 안 됐다. Stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs. No niin, se olisi viimeinen treenipäivä ennen talenttia. Pistetään hyppyt ihan niinku kuntoon ja kyllä me ollaan keskiviikkona, me ollaan valmiita, me tullaan näyttää teille. Siellä nähdään. Siellä nähdään ihmiset, rakkaat. Watch my teeth up, watch my face. Start my day. Wake up, get up, stretch my legs. Eat some breakfast, milk and eggs. Brush my teeth up, wash my face. Throw my clothes on, start my day. Wake up, I can smell the smoke from the bacon. Let's go, see the sun shining from the windows. Okay, I know that today'll be a good day. Okay, I know that today'll be a good day. Nää viimeiset treenit ja ainoa treenit tähän talenttiin, niin nää meni ihan vaan tähän, että ollaan hypitty kaikkea ihan muuta. Ei se mitään, kyllä ollut hauskaa ja ollaan vähän päästy noit esityshyppyikin treenaa, että kyllä tosta tulee hyvä. Ui, oi, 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 oi. Kyllä tosta tulee hyvä. Mikä päivä? Huomen pääpäivä. Yksi päivä ennen. Huomenna olisi talent. Sakukin on täällä mestoa. Käydään hyppään se silta mahdollisesti. Sakun ainakin pakko. Saku ei ole treeneistä näkynyt, niin kuin te huomasitte. Käydään tänään treenaa ja sitten mennään yöksi. Meemitalo, shoutout Meemitalolle. Kiitos, kun saadaan tulla. No niin, täällä ollaan Hämeenlinnassa. Vähän jännittää, kun ei tiedä, mistä on hyppäämässä, mutta katsotaan. Kohta nähdään. Apua, Hämeenlinna! Apua! Koitaan lennä parkkiin. Oho. Vähän kävelytien kautta. Siinä on muuten ne silta. Tai joku kunnon ruskeeseen veteen ei oo kiva hypätä. Jännittää, ihan törkeä. Ei tappaa, ihan chilli. Joku ottaa lämpöä siitä. Onneksi tää kaide on tarpeeksi paksu, että tästä pystyy ponnistamaan sillä hyvin. Muuten se olisi kuumottava. Musta tuntuu, että tippuu jostain syystä. Ei jollakin tässä. Niinhan tippui järveä tossa pari päivää sitten. Niin. Kyllä tästä nyt arvata, että tähän tää nyt meni, et kukaan ei hypännyt, mut nähtiin ainakin tää paikka. Kyllä me ollaan valmiit tähän Talent Suomi, me ollaan tulossa. Mäkin. Täällä ollaan. Kato, kukas täällä? Mitä ei? Ei mitään, hyvä. Kiva nähdä. Kiitos, kun saatiin tulla. Ei mitään, kiva, että tulitte käymään. Musta tuntuu, että Saku hyppää tästä tänään. Mulla on vähän sellainen tunne. Mä oon nyt tehnyt sen kerran, niin mun ei tarvitse tehdä uudestaan. Tää kuulostaa siltä. Käykää tsekkaa se video. Ah! Tuntupa raskaalta. Ei. Paina se nyt. Ei, sä oot jo siinä, äijä. Sakulle rangaistus. Let's go. Näkyy semmonen valon välkähdys silmissä, kun mä asuin pohjaa. Mutta onko se kunnossa? Pahempi. Parempi olisi olla huomenna kunnossa. Kyllä mä luulen. Vehetu, isäntä! Se on ihan paran kamera. Pysyy pinnalla. Äijä löytyy semmonen aika rento meininki täällä. Kaikki puitteet kunnossa. Kyllä. Ei voi muut sanoa. No niin, täällä on Mr. Zeus tullut mestoille ja Mr. Zeus on ollut talentissa, niin kuin kaikki tietää, niin kerro nyt meille jotain, käytä ne vinkkejä huomiselle. Pitää olla semmonen reippaan oloinen herrasmies ja puhua meemistä. Hyvä. Jos haluu vetää samalla kuin minä. No tää kuulostaa hyvältä, näillä vinkkeillä mennään. Kiitos. Näin mennään. Tilakkaa Mr. Zeus. Ja tseppiä talenttiin. Tässä kiitos, on kyllä semmonen äijä. Mä lähtisin... Voitto tulee. Yes. Onko? Voima paljon. Äijän videoita kattonut siihen malliin, että niin luotto on korkealla. Yes. Mitäs me ei päästä jatkoon? Mitä Veetu sanoo? Onko sellainen mahdollinen? Me päästikö jatkoon? Niin. No tottakai, vihreätä valoa. Vihreätä valoa. Se on huomen talentti, kun menen nukkuu. Kello on ihan liikaa. 6 tunnin päästä herätys. Hyvää yötä. MCK! Mene töihin! Eilen kävi se pieni haaksirikko tossa noin. Tultiin vähän huonosti alas tohon pienen altaaseen päädellä. Ja näkyi valoi silmissä. Mutta aika jumissa. Tän verran kääntyy. Pientä veryttelyä ja lämmittelyä, kun mä luulen, että se sieltä
tulee. No niin, kiitos meemitalolle, kun päästiin yöksi. Se on nyt niinku pääpäivä niin sanotusti. En tiedä, mutta ainakin heräsit, kun ollaan hyvät. Saanko olla vielä väsymystä? Aamu palaa. En ole ikinä sen mäkkäris aamu palaa, mutta kerta se on ensimmäinenkin, kun on talenttia ja kaikki. Niin. Ei yllätä yhtään, kello on 9 ja meillä on vielä 9 mestalla ja me ollaan vielä mäkkärit lähdössä. Tuonne talenttiin oltais tulossa. Kiitos. Oi, shout out talentille oikeesti. Morjestaan. Yes. Tänä on se päivä, mitä on odotettu. Vitsi, vähän jännittää jo. Aika kylmää vettä ja pitkä uutinen. Joo, se oli aika kylmä oikeesti. Tai ei kylmä, vaan korkea. Talent Suomi. Kohta me ollaan siellä, mitkä on tunnelma. Mitä? Talent Suomi? Täällä ollaan. Ollaan. Siinä näki unta, että Lasse Strywall hyppäs meidän kanssa täällä. Se meni saitin jalateen. Jesse, ei unohdeta. Ihmiset rakkaat, nyt me mennään haastatteluun. No niin, tukijoukot, mikä on MP tästä päivästä? Erittäin hyvä. Hyvä. Mitä te luulette, kuinka poikien käy? Toivotaan, että ne saa itsestään kaikki irti ja menee hyvin ja saa hyvän shown pystyyn. Jep, toivotaan. Sivussa näkyy silta, mistä pojat aikoo hypätä. Vesi on kylmää ja ilma on kylmää, joten loistavaa. Vaan. No niin, haastat takana. Ihan purkkiin meni. Purkkiin meni. Uskokaa tämän jälkeen. Alku oli tuohon meni. Alku oli vähän jäistä. Nyt oli jotain jännittävää puhua telkkarin. Miten meni? Ihan jees. Leikkailu. Voi olla tarvittu. Ei se ole liiäis, mitä te luulette. Me ollaan vähän tämmösiä, että me aliarvioidaan aina itsemme. Mitä suotta mennä vaihtamaan mikään muualle, kun voi vaihtaa siinä kaikkien näkyville? Oikeesti aina. Otetaan promokuvat. Tietenkin pitää olla kilpailu, vai mikä tää esiintymis asu päällä, eli sortsit jalkaa. Hei. Tätä ei muuta kuin iso hymy päälle vaan. Otetaan. Get up, stretch my legs. Eat some breakfast. No get eggs. Brush my teeth up, wash my face. Stop my. No niin, nyt tsekataan kaikki pelastusjutut, että on kunnossa, niin ei pitäisi olla mitään hätää siitä hypystä. Kun vasten pitäisi alkaa 5 minuutin päästä. Kyllä on pakko mennä, että kyllä jännittää, jostain syystä, paljon. Ja jotenkin tosi absurdi tila. Mikä fiilis? Todella hyvä, katsotaan mitä tässä tulee. Mä en tiedä mun hypistä. Velku, saanko me tehty se ihan hyvin? Saat, ei mitään. Teet se lauantai Tampereessa meni ihan aivan nappi. Kaikki tulee vetää ihan sika hyvin. Jep. Ja yleensä tulee taputtaa ja hurraamaan. Jep, meitä se jännittää vaan ihan sika. Let's go, see the sun shining from the windows. Okay, I know that today'll be a good day. Okay, I know that today'll be a good day. A, B, C, 1, 2, 3. Drink some water, brush my teeth. Get out of bed and I stretch. Bed and my hair is a mess. Look through my clothes for a fit. Anything I do is drip. Feel like a kid when I'm TikTok and I still keep it real as it is. I show my age, I don't sweat. Se oli selkeästi pakko tehdä. Se on kyllä. On teillä, arvoisat herrat, niin huikea taito. Tämähän on ihan mielettömän niin viihdyttävää katsoa. Ei pelkästään taito tehdä niin makeita temppuja, mutta myös se niin yleisön ottaminen. Te olette niin kuin viihdyttäjiä. Hullun rohkee. Hats up. Oi. Te olette niin ihania, siis mä oon ihan rakastunut teihin. Sanotaanko yhteen ääneen? Sanotaan! Jatko! Tuomarit rakasti, tykkäsi ihan sairaasti, kaikilla onnistui. Jännittiin yllättävän paljon, mutta kaikki meni nappiin ja jatkossa ollaan. Kiitos oikeesti. Kiitos kaikille, kaikesta. Hämmäilinä kova täijä. Skyrskyrs. Kiitos Saku. Kiitos. Kiitos äijät reissusta. Tuo oli taas yhtä kivaa kuin aina ennenkin. Oli siinä. Hommaa tehty. Me tehtiin mitä täytyy. Tää oli oikeesti kaikin puolin positiivinen kokemus. Ihmiset. Joo, moro. Nyt ollaan kotona. Jatkoon päästiin. Ihan mahtavaa. Kiitos Talent, kun päästiin mukaan tähän ohjelmaan oikeesti. Ihan mahtavaa, kun pyysitte meidät messiin. Oli ihan sairaan siistiä. Jos ette käynyt katsomaan Talenttia, niin käy tsekkaan se. Ja muista tilaa kanava. Koitetaan saada 20 000 tilaa täyteen. Yes, eli eilen vihdoin tuli se 20 000 tilaa täyteen YouTubeen. Aivan mahtavaa. Mä oon ihan sanotaan, joten kiitos teille kaikille. Ja se 20 metrin kartsa, mikä on luvattu, se tullaan näkee. Mä voin vielä luvata ihan tarkalleen, että milloin, koska nyt on talvi.
talvi ja se vaatii aika paljon kaikkia turvatoimenpiteitä ja muuta kuin aikoo hyppää 80 metristä kartsan avantoon. Antakaa vähän armoa, jos siinä kestää hetki, mutta se tullaan näkee. Jatketaan videoa. Tykkää videosta ihan frendeille, kyllä tiedätte nämä jutut. Kiitos oikeesti äijille kaikille, kun olitte messis. Mä oon ihan sanoton, ei voi sanoa muuta. Nyt. Se on moro. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and... Oi, oi, oi! Oi, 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 mitä?